Eli tosiaan mä oon tiedekoulusta, mun nimi on Maria Leivo ja mä oon tiedekoulun toimitusjohtaja ja toimin siinä yrittäjänä yhdessä kainuulaisen Niinan kanssa. Ja tämä yritys ollaan perustettu vuonna 2015 ja tosi tiiviisti me tehdään töitä näiden ohjelmointi ja robotiikka ja luonnontiedeasioiden kanssa. Niin, ihan mielelläni tulin tänne nyt sitten kertomaan, että miten me tehdään tätä asiaa ja millaisia kokemuksia meillä on näistä eri ohjelmoinnin osa-alueista ja miten me nähdään, että näitä voisi esimerkiksi integroida näihin yläkoulun oppiaineisiin ja miksei alakoulunkin, että paljon on mahdollisuuksia siinä. Mutta mä kerron lyhyesti tästä meidän toiminnasta, niin saatte vähän käsitystä tästä niin kuin kontekstista, mistä itse tulen ja minkälainen tausta on. Et meillä tosiaan me järjestetään tätä tiede- ja teknologiaopetusta 4- ja 16-vuotiaille lapsille ja nuorille ympäri Suomea. Et meillä on tällä hetkellä semmoinen 25 toimipistettä, että korona on tässä nyt hiukan rokottanut tätä meidän toimipisteverkostoa ja tässä ollaan nyt pikkuhiljaa sit saatu taas toimintaa käyntiin. Et parhaimmillaan meillä ennen koronaa meillä oli 35 toimipistettä ympäri Suomea ihan tuolta Torniosta Helsinkiin, että sille ollaan valtakunnallisesti toimittu, mutta paljon nyt sitten tehdään myös näitä verkko-opetuksia ja koulutuksia tähän ohjelmointiin liittyen erityisesti. Ja sitten se, mitä muuta me tehdään näiden meidän tiede- ja teknologiaopetusryhmien lisäksi, niin me tuotetaan opetusmateriaaleja ja sisältöjä opetukseen. Meiltä lähtee aivan tuonne päiväkotimaailman tiedekasvatusmateriaalia ja lukion robotiikan opetuksen materiaalia, että se haitari on aika laaja eri koulutusasteilla ja sisällöllisesti se sitten kulkee läpi näiden meidän opetusalueiden, joista mä kerron sitten tuossa kohta vähän vielä lisää. Ja sitten nyt ollaan niin kuin korona-aikana erityisesti, niin me ollaan paljon tehty myös niin kuin opettajien koulutuksia ja ulkomailta meiltä paljon kysytään näitä suomalaisia STEM-aineiden koulutuksia, niin se on sellainen nyt, mitä ollaan myös sitten enenevässä määrin tehty tässä tämän normaali toiminnan lisäksi niin sanotusti. Ja tässä näkyy nämä nyt sitten nämä meidän tietyllä tavalla oppimispolut, jotka on robotiikka, ohjelmointi ja luonnontieteet. Et luonnontieteet keskittyy hyvin voimakkaasti näihin fysiikka, kemia, biologia, maantiede osastolle ja sitten robotiikassa me lapset harjoittelee mekaniikan perusteita. Opettelevat siellä, että miten rakennetaan erilaisia härveleitä ja koneita ja laitteita ja totta kai sitten alkavat pikkuhiljaa myös itse niitä rakentelemaan ja sitten siihen tulee myös sen jälkeen, kun on se mekaniikka ikään kuin otettu haltuun, niin sitten tuodaan se ohjelmointi siihen niin kuin mukaan, että sitten he pystyvät näitä laitteita sitten eri tavalla niin kuin saamaan toimimaan ja käyttämään antureita ja mitä kaikkea mahdollisuutta siinä sitten onkaan. Ja sitten on tämä ohjelmointi ihan itsessään, niin niitä ryhmiä meillä on sitten 7-vuotiaasta ylöspäin. Ja se on sellainen, että me lähdetään ihan näistä ohjelmoinnin rakenteista, perusteista liikkeelle. Käydään läpi sitä ohjelmoinnin logiikkaa, erilaisia käskyjä, komentoja, käsitteitä. Ja siitä sitten pikkuhiljaa mennään eteenpäin. Et lapset kyllä tosi nopeasti näitä asioita niin kun sisäistää, kun he tavallaan on oikealla tavalla motivoituneita ja kiinnostuneita. Niin, se on kyllä huima se kehitystahti, miten sitten näkee tuollaisetkin lapset, kun on tuossa ollut 6-7 vuotta meillä nyt ohjelmointia harjoittelemassa, niin kyllä ne niin huipputaitavia on sitten jo koodaamaan. Mietin vaan, että kuka heitä sitten opettaa, kun he menevät sinne ammattikorkeakouluun tai yliopistoon, niin siinä alkaa opettajillakin olemaan sitten vähän haastetta, mutta se on tietysti positiivinen haaste. Ja tässä on nyt sitten lyhyesti tällä kuvatavalla, että mikä kertoo tästä, että miten me tätä ohjelmointia erityisesti opetamme, että missä lähtee liikkeelle. Tämä nyt ei ole välttämättä se, että miten tämä ikään kuin näyttäytyisi siellä perusopetuksessa, alakoulussa ja yläkoulussa, mutta tämä on ikään kuin se, että miten me opetetaan sitä meidän toiminnassa tietyn ikäisille. Ja näin toki tässä on paljon sellaista varmaan, mitä pystyy myös siellä ihan koulumaailmassa hyödyntämään ja miettimään sellaisena niin kuin punaisena lankana ja polkuna sieltä ihan eskari varhaiskasvatuksesta asti, että mihin se sitten tähtää se ohjelmoinnin opetus, kun mennään sinne kohti sitä yläkoulun loppua. Et liikkeen lähdetään tosi paljon sieltä ohjelmoinnillisesta ajattelusta ja tehdään ihan semmoista konkreettista
tavallaan leikkiä, peliä, tehtävää, missä lapset saa kiinni siitä, että millaista on looginen ajattelu ja mitä se ohjelmallinen ajattelu on, millaisia syy-seuraussuhteita näiden välillä on. Ja siitä sit pikkuhiljaa lähdetään, se scratch on se ensimmäinen varsinainen ohjelma tai ohjelmointialusta, joka otetaan käyttöön, ja siitä pikkuhiljaa lähdetään sit eteenpäin menemään näihin tekstuaalisiin ohjelmointikieliin siten, että suurin osa niistä on englanninkielisiä, että se on oikeastaan se englanninkielen taito, joka tulee siinä hidasteeksi, että itse mä näen, että moni kakkosluokkalainen olisi jo hyvinkin valmis tekemään Pythonilla ohjelmointia, kun vaan olisi ikään kuin se englanninkieli niin kuin riittävän hyvä, että se on kuitenkin niin voimakkaasti siellä ohjelmoinnin maailmassa englanninkieli ja tulee niissä käskyissä ja komennoissa ja kaikissa, että se on yleensä siitä kolmannesta luokasta ylöspäin, niin se alkaa olemaan sitten sillä tasolla, että pärjätään noiden yksinkertaisimpien ohjelmointialustien ja ohjelmien kanssa. Ja sitten yläkoulussa näiden 3-4-15-vuotiaiden, ketä meillä nyt aloittaa, niin he käytännössä aina tulee näihin tekstuaalisen ohjelmoinnin ryhmiin. Toki siellä on paljon, mikä minulla näissä myöhemmin näissä materiaaleissa tuleekin, että mitä voitaisiin myös tehdä esimerkiksi ihan Scratchin ja Mikrobitin kanssa vielä yläkoululaistenkin piirissä, varsinkin silloin, jos sitä aikaisempaa kokemusta ei hirveän paljon ole, koska tärkeä on just, että perusteet on tässäkin kunnossa. Ja sitten muutama kalvo mulla on tässä siitä, että minkä takia tai minkä tätä ylipäätään sitä ohjelmointia tai ohjelmallista ajattelua tarvitaan ja minkä takia sitä pitäisi enenevässä määrin olla ja erityisesti silleen niin kuin laaja-alaisesti integroituna. Että mä itse näen, että se on kuitenkin niin sellainen voimakas trendi aivan kaikessa, että sitä ohjelmointia ja sitä tietotekniikkaa on ihan kaikkialla. Että kukaan ei oikeastaan pärjää enää siten, että ei käyttäisi jotain laitetta tai osaisi hallita niitä. Että sit jos näin ei ole, niin sit jää oikeastaan hirveän paljon niin kuin monien asioiden ulkopuolelle. Että on vähän samanlainen, että niin kuin tietyllä tavalla pelkkä käyttäjäksi tai kuluttajaksi kasvattaminen ei enää niin kuin riitä. Että tietyllä tavalla yhteiskunta ja työelämä tarvitsee niitä, jotka pystyy kehittämään niitä laitteita, ohjelmia, sovelluksia, yrittäjiä, jotka luo liiketoimintaa niiden ympärille ja tuottajia, jotka pystyy näitä palveluita sit ylläpitämään ja tuottamaan. Että tietyllä tavalla tästä löytyy niin kuin analogia mun mielestä siihen, mitä on ollut vaikka 100-150 vuotta sitten, että silloin on ollut tärkeää, että on osattu viljellä sitä maata ja tehdä tietynlaiset, on tietyt kädentaidot ollut olemassa, että sä et ole aivan täysin niin kuin muiden armoilla, että jokaisen on ollut tärkeä osata ne tietyt jutut tehdä siihen omaan elinympäristöön liittyen, jotta on pärjännyt ja pystynyt toimimaan, niin tämä on mun mielestä vähän nyt niin kuin tietyllä tavalla samanlainen niin kuin asia. Ja sitten totta kai se antaa siinä kohtaa, kun sulla on kyvykkyyttä siihen, niin valmiuksia toimii yhteiskunnassa laaja-alaisesti. Se ei ole niin kovin rajattu se, että mihin sä pystyt menemään töihin tai mitä sä voit tehdä, koska sä pystyt ottamaan niitä asioita erityisesti tietoteknisesti haltuun. Ja totta kai se erityisesti nuorilla se lisää sitä sellaista minäpystyvyyden tunnetta siitä, että osaa, kykenee ja pystyy nämä asiat ottamaan haltuun. Et sellainen, että jos sitä altistumista ikään kuin ei tule, niin hirveän vaikea niihin on sit silleen suhtautua, että se olisi jotenkin sellainen oma juttu, jos siitä on jotenkin jäänyt kovin paljon niin kuin ulkopuolelle lapsena ja nuorena. Ja tietyllä tavalla, koska kaikkialla yhteiskunnassa ihmisen toiminnassa laitteissa on näitä algoritmeja, ehtolauseita, luuppeja, että niitä ei tarvitse erikseen kaivaa tai keksiä mistään. Et se on vaan sellainen, niin kuin monta kertaa itse ajattelen, että se on insinöörimäinen tapa katsoa maailmaa ja asioita, että ne tietyllä tavalla pitäisi osata sitten katsoa ja purkaa palasiksi myös lapsille ja nuorille, niin he myös oppii näkemään ne asiat eri tavoin. Ja sitten hirveän tärkeä asia, minkä mä itse, tässä on viimeisenä kohtana tämä, että tavallaan tämä ohjelmointi antaa työkaluja tällaisen niin kuin luovaan ilmaisuun myös niille lapsille ja nuorille, jotka ei niistä perinteisistä välineistä välttämättä löydä sitä omaansa. Että hirveän paljon on lapsia ja nuoria, jotka ei ole niitä jalkapalloilijoita tai jääkiekkoilijoita tai huippukuvataiteilijoita, mutta heillä saattaisi olla hirveän paljon kyvykkyyttä tietoteknisessä mielessä. Ja sitten monta kertaa taas ajatellaan, että se pelaaminen on ihan turhaa ajanhukkaa ja sieltä tietokoneelta pitäisi päästä
päästä pois ja ottaa ne lapset irti, mutta toisaalta se, että jos se kiinnostuksen kohde on siellä, niin tietyllä tavalla se, että tästä pystyy myös niin kuin löytämään se kolikon toisen puolen, että saataisiin se lapsi tai nuori ikään kuin myös innostumaan siitä, että miten sitä voi niin kuin rakentavasti omaa osaamistaan kehittää siihen niin kuin tietotekniikkaan liittyen, että jos se on se sellainen oma kiinnostuksen kohde. Ja sitten totta kai, tämähän on monissa tutkimuksissa todettu, että ohjelmallisen ajattelun ja ohjelmoinnin opettelu itsessään kehittää kriittistä ajattelua, tai ongelmanratkaisukykyä ja itsenäistä ajattelua. Nämähän on sellaisia taitoja, mitä tietyllä tavalla tarvitaan. Tarvitaan vähän niin kuin kaikilla elämän osa-alueilla ja erityisesti tämä niin kuin ongelmanratkaisutaito ja kyky on sellainen, niin kuin mikä liittyy moneen ja moniin työtehtäviin ja on sellainen tietynlainen edellytys sille, että sä pystyt tällaisissa kehittävissä tehtävissä ylipäätänsä toimimaan. Ja sitten tämä ohjelmointi on vielä sellainen, että se mikä siinä on tämän taidon opettelussa tärkeää on se, että sitä voi vaan niin kuin oppia tekemällä itse. Että se, että jos sen ohjelmointi, Python ohjelmoinnin kirjan lukee läpi, niin varmaa on, että yhtään sitä ei vielä itse osaa. Että se on sama kuin sä katsoisit, kun joku YouTubessa muuraa talon ja ajattelet, että nyt sulla on se taito hallussa, mutta se on sitten vasta hallussa, kun sä oot sen itse sen talon muurannut. Ja tämä ohjelmoinnin kanssa on kyllä ihan samanlainen asia, että se on enemmän sellainen niin kuin taito kuin tietokokonaisuus ja tietyllä tavalla se, että siinä ei ole sellaista yhtä ainoa oikea tapaa tehdä asioita, että aina sieltä löytyy vaihtoehtoisia toteutustapoja tai joku pystyy jonkun ohjelman pätkän tekemään vielä lyhyemmällä koodilla kuin se edellinen kaveri, että siinä on paljon sellaista niin kuin luovuutta, mitä monta kertaa ei ajatellakaan, että ohjelmointiin liittyy ja sellaista ongelman ratkaisemiseen ja siihen liittyvää asiaa, joka kyllä on monelle tosi myös niin kuin palkitseva asia siinä hommassa. Ja se, mitä mä itse tosi paljon kuulen tähän ohjelmointiin liittyen, on se ohjelmoinnin vaikeus. Lapsethan suhtautuu siihen aika ennakkoluulottomasti, että suurin osa ehkä tästä vaikeudesta niin jotenkin kuulee aikuisten suusta, että sitä pidetään sellaisen niin kuin hirveän hyödyllisenä taitona ja suurin osa myöntää, että sillä on tarve ja sitä oikeasti kannattaa opiskella, mutta se, että ihan kun se olisi jotain tietyllä tavalla vähän niin kuin mystistä, että minkä takia sen niin kuin oppiminen olisi vaikeaa, mutta se ei kyllä hirveän paljon pidä niin kuin paikkaansa, koska se on samanlainen taito kuin mikä tahansa, että sen voi harjoittelemalla oppia ja kaikista ei tule huippukoodareita, mutta kaikista ei myöskään tule huippupianisteja. Et jollain on se kyky ja se tietyllä harjoittelumäärällä, niin hänestä tulee aivan huippu, mutta sellaisen kuitenkin tietyn tason pystyy kaikki harjoittelemalla saavuttamaan. Sitten lyhyesti ihan tässä niinku itse ohjelmoinnista. Ja se, että jos lähdetään sitä niinku pureskelemaan palasiksi, niin mitä se sisältää. Ja ohjelmointihan käytännössä on hyvin pitkälle sama kuin tämä ohjelmoinnillinen ajattelu, ja siitä se lähtee niin kuin liikkeelle, että sitä lähdetään myös niin kuin pistämään palasiksi, että mitä se pitää sisällään se ohjelmoinnillinen ajattelu. Ja yksi, mikä sieltä niin kuin aina nousee esille, mikä on tosi tärkeä ihan tässä ohjelmoinnissakin, kuten tässä ohjelmoinnillisessa ajattelussa, on tämä ongelman purkaminen sellaisiin osiin, että siihen pystytään jollain tavalla tarttumaan, että siinä on jonkunnäköistä tarttumapintaa. Ja tämä totta kai vaatii sellaista myös syy-seuraussuhteiden hahmottamista ja sellaista tietyllä tavalla niin kuin vaiheistamista, että jos vaikka joku asia ei toimi, niin miten se pistetään palasiksi siten, että sieltä saadaan se asia poistettu välistä, mikä aiheuttaa sen, että se tietynlainen prosessi epäonnistuu. Ja tämän tyyppinen tekeminen, se on lapsille itse asiassa aika helppoakin, mutta tietyllä tavalla huomaa sen, että jos vaikka lähdetään purkamaan niin osiksi sitä, että kun ihminen voitelee voileivän, niin siihenhän liittyy ihan hirveän monta vaihetta. Et otetaan se veitsi käteen ja viedään se sinne voipurkille ja käännetään kättä ja vedetään se voi siihen leivän päälle. Siinä on,
siinä saadaan, kun se oikein pistetään pieniksi paloiksi, niin siihenhän tulee kymmeniä vaiheita, vaikka asia on niin kuin yksinkertainen. Mutta tietyllä tavalla se auttaa lapsia hirveän hyvin niin kuin hahmottamaan sitä, että miten tarkalla tasolla, kun ohjelmoidaan, niin asiat pitää kertoa. Että se välttämättä se voiveitsi ei mene oikein siihen leivän päälle, ellei sitä ole sit just oikeassa kulmassa osattu siihen ohjelmoida. Ja sama liittyy tämä toiminnan kaavojen tunnistaminen, eli tässä on tietyllä tavalla just tämä tällainen niin kuin vaiheistaminen ja palastelu liittyy myös tähän, että pystytään tietynlaiset toiminnan kaavat löytämään ja tunnistamaan, että jos joka kerta kun sataa vettä, niin nurmikko kasvaa nopeammin, niin siitä pystytään aika nopeasti päättelemään myös sitä, että jos sitä kastellaan tietyn verran, niin sitten se kasvaa taas enemmän, että tässä saadaan myös tällaisia niin kuin yhteyksiä tähän luontoon ja kaikkiin ilmiöihin ja fysikaalisiin juttuihin, mitä esimerkiksi biologia, maantiede, kemiapuolella on paljon, niin tästä löytyy paljon analogiaa sinne. Ja sitten aika käsikädessä tässä mennään myös sitten seuraavan kohdan, eli näiden kaavojen ja algoritmien muodostamisen kanssa. Eli tämä on sitten se ehkä tietyllä tavalla haastavampi vaihe, kun se pitää itse luoda se kaava tai muodostaa se toimintamalli, jolloin ei ole pelkästään kyse siitä, että tunnistetaan niitä valmiita kaavoja, vaan myös, että ollaan sit itse niin kuin muodostamassa niitä, että saadaan se tietynlainen lopputulos aikaiseksi. Ja tähän totta kai liittyy tämä toimintojen automatisointi, sitten tällä saadaan, sit kun algoritmi on muodostettu ja se toimii, niin saadaan tietyt toiminnot automatisoitua. Ja sitten näistä työkaluista, mitä tässä tyypillisesti käytetään, vaikka nyt on yläkoululle, niin mä otin nyt tähän tämän Scratchin, koska tämä on mun mielestä kuitenkin sellainen, että liian usein kuulen sitä, että yläkoulussa ollaan hypätty suoraan sellaiseen tekstuaaliseen ohjelmointiin ja osa lapsista tai nuorista on ihan pihalla, koska he ei saa yhtään kiinni siitä, että mihin tämä liittyy, mitä tällä tehdään. Ja siinä tulee tietyllä tavalla liikaa sitä opittavaa asiaa, kun ne jo ikään kuin se ohjelmoinnin ihan perusteet ei ole hallussa. Ja näissä tiettyissä visuaalisissa ohjelmointialustoissa ja kielissä on se hyvä, että tavallaan tässä toimitaan kuitenkin graafisessa ympäristössä ja visuaalisuus on monelle lapsille erityisesti hyvä, varsinkin näissä alustoissa on paljon värien käyttöä ja sitä, että tietynlaiset komennot ja käskyt on aina tietyn väriset. Niin pystytään tunnistamaan asioita, että se ei ole välttämättä sit yhdestä pilkusta tai pisteestä kiinni, joka sit monella myös saattaa ihan liittyä siihen luetun vaikeuteen tai lukihäiriön tai tämän tyyppisiinkin asioihin, niin nämä visuaaliset ohjelmointisovellukset toimii kyllä monella tosi hyvin. Et paljonhan näitä käytetään tämän takia just ihan sieltä ekaluokasta asti, että nämä on niitä ensimmäisiä sovelluksia, mitä käytetään, ja yleisin suomalaisissa kouluissa käytettävä ohjelmointialustahan on tämä Scratch. Ja hyvin Scratchin kaltainen siltä ohjelmointialustaltaan on myös tämä Microbit, jossa sitä ohjelmointia voidaan tehdä samantyyppisillä lohkoilla, ja siellä tietyllä tavalla se siirtymä siihen tekstuaaliseen ohjelmointiin on pieni, koska se Microbit-ohjelmointiympäristössä sä voit tehdä sen swappäyksen ikään kuin lohkoista Pythoniin ihan siinä niin kuin lennosta, että sä voit esimerkiksi katsoa, kun sä oot lohkoilla tehnyt sen ohjelman, miltä se näyttäisi tekstuaalisessa muodossa ja toisinpäin. Ja tämä on siinä mielessä hyvä, että tämä mahdollistaa mun mielestä erityisesti just yläkoulussa, että jos kaikki ei ole samalla tasolla siellä niiden ohjelmoinnin perusteiden kanssa, niin silloin on mahdollista sitä ryhmää eriyttää, jolloin sitten nämä, kenellä on vielä niiden perusteiden kanssa tekemistä, niin voi tehdä sitä visuaalista lohko-ohjelmointia, ja ne, ketä on taas sitten ne perusteet hallussa, niin he pystyvät etenemään sen tekstuaalisen ohjelmoinnin kanssa ja pääsemään siihen sitten niinku jo eteenpäin. Et Scratchissähän ainakaan vielä ei tätä mahdollisuutta ole, että sen takia tämä Microbit on siinä mielessä sellainen hyvä väline tähän. Ja tässä on tietyllä tavalla muutamia asioita, mitkä erityisesti tulee näissä visuaalisissa ohjelmointialustoissa, mitkä niinku nousee esille, että minkä takia ne toimii monille paremmin on se, että siellä on paljon sitä sanastoa ja termiä, jotka on niin kuin vaikeita ja ne on abstrakteja, että puhutaan algoritmeista ja muuttujista ja kaikenlaisista loogisista operaattoreista, niin ne on sellaisia, että ne ei välttämättä aukeakaan sen tarkoitus ennen kuin sit pystyy oikeasti
käyttämään niitä itse siinä ohjelmoinnissa. Ja siinä vaiheessa, kun sä alat vaikka käyttämään jotain muuttujia ja loogisia operaattoreita, niin sitten saatetaan kuitenkin olla jo tietyllä tavalla, että sitten ollaan jo tiputtu kärryiltä siinä kohtaa, että sitten on jo niin paljon tullut sitä sellaista abstraktia asiaa, mikä ei tietyllä tavalla kytkeydy mihinkään. Ja toisaalta se on myös se, että sitä varsinaista tekstuaalista koodia voi olla vaikea tuottaa, koska se kuitenkin niin siitä tulee sellainen korkea tavalla kognitiivinen kuorma siinä mielessä, että se lohko vähentää sitä kognitiivisen kuorman määrää, koska se yksi lohko pitää sisällään monta käskyä, se pitää monta pistettä ja pilkkua ja viivaa sisällään, että sun ei tarvitse joka kenoviivaa muistaa, että menikö se oikein päin vai väärinpäin, että kun sä käytät näitä lohkoja. Ja sitten yksi, mihin mä huomaan tässä tekstuaalisessa ohjelmassa, niin erityisesti siinä alkuvaiheessa, niin lapset ja nuoret, niin ne turhautuu siihen niihin virheisiin. Että kun siellä ei tarvitse olla kuin se yksi välilyönti tai yksi sisennys väärässä paikassa väärin laitettu, niin siellä tulee vaan se virheilmoitus, että koodi ei toimi, vaikka se on ikään kuin lapsen silmin aivan täysin juuri esimerkin tai mallin kaltainen. Niin se on myös sellainen tietyllä tavalla, että se saattaa sit syödä sitä motivaatiota siinä alussa. Se, että ei vaan jakseta korjata jatkuvasti niitä piste- ja pilkkuvirheitä, minkä tietyllä tavalla ymmärtää, koska siitä ei silloin synny se sellainen, että jes, mä sain tämän toimia, kun sieltä aina vaan tulee se punainen virheilmoitus siihen nenän eteen, että ei onnistunut ohjelman teko. Nämä on mun mielestä sellaiset asiat, mitkä tietyllä tavalla ehkä kannusta siihen semmoisen niin kuin visuaalisen ohjelmointialustan käyttöön. Mutta totta kai sitten taas, että sitä tekstuaalista ohjelmointia pitäisi myös tuoda sinne, mutta silleen niin kuin tietyllä tavalla hallitusti, että siinä vaiheessa varsinkin, kun tuntuu, että se pystytään niin kuin hyvin ottamaan haltuun ja he pystyvät myös niin kuin itse tuottamaan sitä, että se ei ole pelkkää sitä, että kopioidaan se opettajan tekemään koodi ihan eksakt sinne. Tietyllä tavalla, että lapset myös ymmärtää sen, että mikä siinä on se juju, että minkä takia se on tehty niin kuin se on tehty. Ja tätä Scratchia tietyllä tavalla mun mielestä niin pääasiassa käytetään alakoulussa ja jotenkin itse ajattelen, että hiukan tällaisena ajatusmalli siitä, että se on vähän niin kuin liian lapsellinen, mutta näitäkin kun katsoo näitä esimerkiksi Harvardista ja Computer Science, jos menee sinne pääaineekseen lukemaan, niin ne alkaa sillä Scratch-kurssilla. Et siinä tietyllä tavalla tulee kuitenkin hyvällä tavalla se ohjelmoinnin rakenne ja tällaiset. Ja siinä on totta kai siinä on paljon siinä ulkoasussa sitä, mikä aiheuttaa sen, että se on tällainen niin kuin lapsellisen oloinen, mutta siinä on myös paljon niin kuin ominaisuuksia, että sillä pystyy kuitenkin tekemään todella, todella haastavia ohjelmia ja rakenteita. Et siinä mielessä, että sit jos pääsee ikään kuin sen lapsellisen ulkonäön yli, niin tietyllä tavalla siellä on kuitenkin sitä mahdollisuutta sitten tehdä monennäköisiä juttuja sen Scratchin avulla. Ja sillähän pystyy tekemään just tällaisia, että yhdistetään sitä ääntä ja kuvaa, videota, animaatioita, erilaisia pelejä, onnittelukortteja, musiikkivideoita ja paljon tätä näkee esimerkiksi Jenkeissä käytettävän erilaisissa niin kuin tiedeprojekteissa sellaisena tavallaan visualisointityökaluna. Ja sitten sillä totta kai pystyy tekemään myös erilaisia simulaatioita, kun on jonkunnäköistä niin kuin ikään kuin dataa viedä sinne niin kuin taakse. Et se on kuitenkin sellainen, että siinä on hyvin paljon niin kuin mielikuvitusrajana niin kuin tässä, että mihin kaikkeen sitä pystyy käyttämään, kun vaan perehtyy siihen. Mut se on myös sellainen, että se vaatisi sellaista aika syvällistä perehtymistä todennäköisesti myös opettajalta itseltään, koska tämä Scratchihän on sellainen, että tähän löytyy vaan oikeastaan niitä alkupään sellaisia materiaaleja ja sisältöjä, että sitten se sellainen niin kuin syvemmälle meneminen, niin se totta kai vaatisi vähän sellaista paneutumista sitten myös niin kuin opettajalta ja toisaalta myös ehkä tällaista niin kuin valmista materiaalia niin kuin siihen, että mitä voisi näissä käyttää ja ideoita ja tuntisuunnitelmia, mitä ei kyllä hirveän paljon ole tällä hetkellä ainakaan suomenkielisenä saatavana. Ja tässä on nyt sitten yksi semmoinen esimerkki, kun otin tästä Scratchista. Nämä itse asiassa nämä materiaalit ja tuntisuunnitelmat löytyy nyt tuolta Helsingin yliopiston sivuilta, missä on tehty tällainen materiaali erityisesti matematiikan opetukseen, mikä tietysti on aika tämmöinen niin kuin sillai selkeä kytkös, että sieltä löytyy just näistä luonnontieteistä helposti tätä tämmöistä
yhtymäkohtaa näihin, ja tässä on nyt niin kuin matematiikan sisältö, mihin tämä on tavallaan tehty, niin oli tämä peilaus x-akselin, y-akselin ja orikon suhteen sekä koordinaatiston luku, ja sitten oli myös siellä erikseen niin kuin aina laitettu, että mitkä ohjelmoinnin käsitteet sitten tulee ikään kuin sen tuntisuunnitelman puitteissa käyttyä läpi, ja siellä oli useampia tehtäviä just tähän matematiikkaan liittyen tehty tuolla Scratchilla, mitkä oli mun mielestä tosi semmoisia hyviä ja havainnollisia, että niitä mun mielestä kyllä ehdottomasti kannattaa hyödyntää, jos vaan mahdollista, koska tietyllä tavalla tämä on ainakin mun mielestä itse lapsista huomannut ja nuorista sen, että nämä Scratchin koordinaatistoharjoitukset, niin ne eri tavalla konkretisoi sen, että mikä se koordinaatisto ylipäätänsä edes on, että kun pistetään niitä pisteitä eri numeroilla X ja Y koordinaatistoille, niin mitä se tarkoittaa ja mihin kaikkeen sitäkin tavallaan tietoa he sitten ehkä voivat tarvita jossain kohtaa, koska tämä on kuitenkin ohjelmoinnissa tosi tärkeä asia, koska siellä koko ajan liikutaan sillä X ja Y ja sitten jossain vaiheessa Z-akselillakin. Ja sitten toinen tällainen, mikä jossain kohtaa joku meidän näistä nuorista siellä teki, niin teki tämä kyseinen, mikä tässä on nyt tämä kuva, niin ei ole hänen tekemä, mutta oli sellainen, kun hän teki tällaisista Euroopan lipuista tällaisen tietokilpailun, että siinä piti aina niin kuin tietää, että minkä maan lippu on kyseessä, ja tietyllä tavalla tämähän on aika tämmöinen niin kuin yksinkertainen juttu, mutta tämä on kuitenkin sellainen, että missä tietyllä tavalla, että jos miettii, että kun lapsi tai nuori tällaisen ohjelman tekee, niin hän hyvin, hyvin tarkkaan siinä tulee myös itse muistaneeksi nämä liput, että se oppiminen on tosi tehokasta siinä mielessä. Ja tässä oli nyt tämä esimerkkilinkki on sellainen, missä oli sitten kaikki Euroopan maiden liput, oli tällainen niin kuin tietovisa tehty. Että tässä on nyt yksi idea siitä, että miten esimerkiksi voidaan näihin reaaliaineisiin kytkeä tätä ohjelmoinnin opetusta. Että tässä tietyllä tavalla tulee sitten molemmat asiat läpikäytyä. Ja sitten tässä on vastaava tehty on tästä äidinkielestä, että missä tällaisia niin kuin esitelmän pystyy hyvinkin tekemään esimerkiksi just tällä Scratchillä, millä siellä tulee kuitenkin, että on mahdollista sitten visualisoida se oma esitelmä ja tarina, ja siihen voidaan niin kuin rakentaa erilaista logiikkaa, että pitää vaikka eri nappuloita klikata, niin sitten tulee eri osa-alueet sieltä. Tässä on kuitenkin sitten jo ohjelmana aika rakenteeltaan haastava, vaikka sisältö voi olla ikään kuin tietyllä tavalla vähän niin kuin kevyt, mutta kuitenkin sitten sillä pystyy tätä niin kuin integrointia tekemään just näihin eri oppiaineisiin. Ja parhaimmillaan tässä voisi löytyä aika niin kuin monenkin oppiaineen kattavia kokonaisuuksia. Sitten minulla on tästä mikrobitistä muutama kalvo, mikä on sitten tietyllä tavalla hyvin niin kuin lähellä tätä Scratch-maailmaa, että tässä totta kai tulee nyt sit se ero, että tässä ohjelmoidaan laitetta ja ollaan sitten vähän niin kuin semmoisessa IoT-laitemaailmassa siinä mielessä, että tämä on kuitenkin sellainen, tämä mikrobit, että tällä pystyy myös sitten ohjaamaan muita sähköisiä laitteita, että tuohon pystyy kytkemään sitten perään kiinni myös vaikka lamppua tai summeria tai mitä ikinä, että monennäköistä olen tälläkin nähnyt, että on nämä nuoret värkänneet. Ja tämä on siitä hyvä, että tämä on tosi, tosi edullinen, että tämä yksi mikrobitti ei maksa kuin sen 15 euroa. Ja toisaalta tähän ei välttämättä edes tarvita sitä laitetta, koska siellä nettisivuilla tässä ohjelmointiympäristössä on mukana myös tämä simulaattori. Eli tietyllä tavalla näkee, mitä se laite tekee. Toki se on aina eri asia, kun se laite on tässä kädessä ja se alkaa soimaan tai vilkuttamaan valoja, kun et se on siellä näytössä. Mutta periaatteessa kuitenkin, että sillä pääsee niin kuin hyvinkin niin kuin alkuun. Ja tässä on mun mielestä niin kuin erittäin positiivista on just tämä, että tässä on nyt mahdollisuus sitten ohjelmoida sillä Pythonilla ja käyttää näitä lohkoja, eli tässä pystyy tekemään sitä eriyttämistä ja tätä voi käyttää tosi monen tasosten lasten ja nuorten kanssa. Ja toki tässä on myös sit se, että täällä on paljon erilaista tavallaan anturia taustalla, löytyy kiihtyvyysanturia ja valoa ja bluetoothia ja radiota ja musiikkia ja kaikkea mahdollista, että tässä tietyllä tavalla voi vaikka säveltää omia lauluja tai tehdä omia asusteita tai mitä ikinä, että tässä on hyvin paljon niin kuin mielikuvitusrajana sen tavallaan niin kuin tämän integroimisessa näihin eri opetussisältöihin ja aineisiin.
Ja tässä on nyt muutama esimerkki, että millaisia esimerkiksi sieltä löytyy niin kuin valmiita projektiaihioita ja koodinpätkiä, että mitä voi lähteä kokeilemaan. Että tässä on nyt pistin linkin, missä on näistä erityisesti näihin luonnontieteisiin liittyvistä kokeista. Ja tässä olikin tämä Timing Gates, eli tässä sitten nämä portit mittaa sitä nopeutta, millä tämä pikkuauto sitten kulkee näiden porttien välillä, niin tässä päästään sitten hyvin fysiikasta monenlaisia asioita ihan konkreettisesti tutkimaan ja mittaamaan, että on nopeutta ja kiihtyvyyttä ja vaikka kitkaakin vielä, että kun tehdään sitten vähän analysointia siitä, että vaikka että millaisella alustalla nämä autot liikkuu, niin miten se vaikutti siihen nopeuteen, niin tässä pystyy monenlaista tekemään. Ja sitten tässä keskimmäisessä on tällainen rakennettu, että mitataan tätä maaperän kosteutta, jolloin sitten ikään kuin tämä mikrobit hälyttää siitä, että koska on kastelun tarve, ja sittenhän tälle pystyisi rakentamaan suoraan sellaisen, että se aina ripsauttaa sinne vettä silloin, kun se näyttää, että nyt se alkaa menemään tietyn kosteuden alapuolelle se mullan kosteus, niin pystyy tekemään, että tässä löytyy hyvin näihin just esimerkiksi biologiaan liittyviä ja kemiaan liittyviä tällaisia, että mitä voi sitten hyödyntää ihan konkreettisesti. Ja tässä mikrobitissa on sekin vielä hyvä, että hän saa just tällä johdoilla kiinni, että se laite ei itsessään hajoa tai häviä, se ei ole missään silleen niin kuin fyysisesti niin kiinni, että näitä täytyisi olla välttämättä siellä koulussa sitä 500, että todennäköisesti riittää, että näitä olisi aina käytettävissä sitten tietylle porukalle tiettynä aikana, että mun mielestä tämä on sellainen niin kuin hyvin, hyvin kustannustehokas ja hyvä ratkaisu siihen tarkoitukseen. Ja sitten tässä on vielä näistä eri mahdollisuuksista, mitä tällä on mahdollista tehdä. Että tähän löytyy ihan ommeltavaa elektroniikkaa ja komponenttia, mitä voi esimerkiksi tähän mikrobittiin laittaa kiinni, jolloin sitä voidaan niin kuin viedä sinne käsitöihin. Ja tässä on esimerkiksi just tämä reppu tehty, niin on silleen, että se on ohjelmoitu sitten, että se syttyy pimeässä ja siinä palaa tietyn väriset valot sitten, kun se syttyy. Ja sitten on kaiken näköisiä askelmittariprojekteja, sieltä löytyy valmiina jo mikrobitin sivuilta, mitä voi sitten tavallaan tehdä, ja näissähän pystyy tekemään just tällaisia, että käsityöt, kuvaamataito, kun lähdetään tekemään esimerkiksi erilaisia tämmöisiä asusteita ja laitteita ja sitä ulkoasua mittimään, niin pystyttäisiin tosi helposti näihin taitoaineisiin niin kuin tuomaan myös sitten tätä ohjelmoinnin sisältöä mukaan. Sitten minulla on lyhyesti tässä näistä muista ohjelmoinnin työkaluista, eli Python on tässä niin kuin ensimmäisenä. Et se on kuitenkin yleensä semmoinen, minkä kanssa sitten lähdetään liikkeelle näistä tekstuaalisista ohjelmoinneista. Ja se on tosi monipuolinen ohjelmointikieli, jolla pystytään paljon tekemään tällaisia pieniä visuaalisia ohjelmia, mitkä sitten heti esimerkiksi lähtee piirtämään jotain kolmiota tai ympyrää tai pyramidia siihen näytölle. Ja siten tämä on niin kuin tosi helppo ainakin tämä kytkeä sitten tänne näihin matemaattisiin aineisiin, missä tämmöisiä samantyyppisiä asioita käydään läpi. Ja sitten toki tästä löytyy sitten just tämä liitos ja tavallaan ikään kuin tämä silta, sit jos ollaan esimerkiksi mikrobitissa käyty sitä Pythonia, niin tavallaan tästä tämä Python on silleen jo tuttu, jolloin sitten myös nämä oppilaat ymmärtää sen, että mikä se on se ohjelmointikieli ja miten nämä liittyy toisiinsa, ettei se ole silleen, että hypätään niin ihan matalasta päästä sinne aivan niin syvään veteen, että siinä on tietyllä tavalla jonkunlainen niin silta välissä. Ja mulla on tässä nyt näitä linkkejä laitettu, eli tuolta toi Trinket.io, niin sieltä löytyy materiaali just täältä Helsingin yliopiston sivuilta just tähän matematiikan opetukseen, ja sitten tuossa on linkki myös tuohon Mikrobitin Python editoriin, että millä pystyy sitä mikrobittia sitten Pythonilla ohjelmoimaan. Ja sitten seuraavana mulla on tässä JavaScript, joka on hyvin, hyvin tällainen niin, niin sanottu helppo kieli tietyllä tavalla, mutta hyvin, hyvin niin suosittu tällä hetkellä. Et nämä Python ja Java löytyy sieltä, niin jos kysytään yritysmaailmasta, niin mitkä on niitä tärkeimpiä ohjelmointikieliä tällä hetkellä, niin ne on nämä kaksi. Ja siinä mielessä nämä on niin siinä, että nämä on kuitenkin kohtuu yksinkertaisia, niin näiden ne tietyllä tavalla sellaiset perusteet on kyllä hyvin niin hyödyllistä käydä läpi. Ja tässä nyt ihan alimmaisena tämä kuva- ja koodipätkä, niin nämä löytyy myös Mikrobitin sivuilta nämä, että sieltä näkee, että miten kun lohkon muuttaisi JavaScript-koodiksi, miltä se näyttäisi, jolloin siinä niin havainnollistuu se, että mikä on niin korrelaatio näiden niin visuaalisten lohkojen ja sitten tuon tekstuaalisen ohjelmoinnin välillä. Ja sitten siinä on tämä Playcode
jo, niin siinä on sitten helppo ja nopea sellainen editori, nämä ilmaisia työkaluja kaikki, mitä olen tähän nyt listannut, että missä pystyy sit tosi nopeasti tekemään lyhyitä koodinpätkiä ja näkemään, että miltä se siellä näyttäisi sitten tavallaan niin kuin livenä se pätkä, minkä on itse ohjelmoinut, että se tulee siihen saman tien, ettei niitä tarvitse latailla sen enempää mihinkään, että se näkyy suoraan siinä nettisivuilla se tulos. Sitten otin tähän lyhyesti vielä peliohjelmoinnista, mitä pystyy tietyllä tavalla juuri tämän tyyppisillä, kun tämä JavaScript ja sitten on totta kai vielä C-kieli ja tuo Unity, joita ehkä sitten näiden vähän pidemmälle etenevien kanssa voi hyvinkin käyttää, ja miksei Scratchinkin voisi tähän nyt niinku tuoda, koska kyllähän silläkin pystyy pelejä tekemään, niin tavallaan tätä, että millaista niinku liittymäpintaa esimerkiksi peliohjelmointiprojektissa voisi olla näihin eri oppiaineisiin. Et matematiikasta helposti löytyy juuri nämä koordinaatistot ja tällaiset, että liikeradat, sijainnit, erilaiset mittasuhteet, prosentit, satunnaisuudet ja miten niitä voidaan niinku siellä hyödyntää, niin on selkeä sellainen niinku liittymäkohta. Toisaalta sitten taas myös tämä äidinkieli ja reaaliaineet, niin tavallaan se, että jos lähdetään vaikka jotain peliä tekemään tai rakentamaan, niin jonkunnäköinen taustatarina sille ja se pelin käsikirjoitus ja toisaalta, että missä kontekstissa se peli tapahtuu, että onko se vaikka Napoleonin Ranskassa vai onko se tulevaisuudessa vai onko se Marsissa, niin tietyllä tavalla siinä pystytään silloin niin kuin tuomaan siitä tietystä reaaliaineesta niitä asioita, jotka on sitten niin kuin ajankohtaisia opetuksen puolella silloin. Fysiikka on ihan selkeä, siinä on paljon liittyy just esimerkiksi näihin pelihahmoihin, niin se, että miten ne liikkuu, millainen painovoima siinä peli tavallaan tilassa, millä nopeudella ne jää, kiihtyvyydellä ja onko se hahmo, miten tavallaan, onko se tavallaan elastinen ja tavallaan tämmöiset tiheydet ja kaikki pystytään määrittelemään, tämmöiset fyysiset ominaisuudet sille hahmolle, niin täältä löytyy selkeät tämmöiset liittymäkohdat siihen. Ja sitten on toisaalta myös nämä vieraat kielet, eli tätä tarinaa, pelin tarinaa ja sitä dialogia, mikä siinä pelissä tapahtuu, niin se voidaan saman tien myös tehdä vaikka kahdella kielellä, että tehdään suomeksi, sitten tehdään vaikka ruotsiksi, englanniksi tai joksikin muuksi kieleksi, että tietyllä tavalla siinä tulee sit sitä sanastoa ja kieltä harjoiteltua ehkä vähän eri tavalla kuin muuten tulisi, mutta myös sille, että kyllä sit varmaan myös sitä oppimista syntyy sen kielen osalta. Sitten minulla on hyvin lyhyesti robotiikasta, joka tietyllä tavalla on myös osa tätä ohjelmoinnin opetusta. Et me käytetään itse meidän toiminnassa hyvin pitkälle näitä Lego Mindstorms-robotteja. Tässä ehkä meillä niin kuin hyvin ominainen asia on se, että kaikki haluaa tehdä yksin. Meillä ei ole sellaista niin kuin tietyllä tavalla sellaista samantyyppistä, kun koulussa on ehkä ryhmä tai voidaan tehdä se semmoinen projekti porukassa. Et meillä kuitenkin kaikki tulee eri taustoista ja tavallaan eivät entuudestaan tunne toisiaan, ovat sen tunnin viikossa yhdessä, niin siinä on vaikea saada rakennettu semmoinen, että olisi niitä semmoisia porukoita, kun tekee. Et se on ehkä semmoinen hyvin tyypillinen, että halutaan tehdä, että ei haluta olla niitä ohjeiden selailijoita tai osien keräilijöitä, vaan kaikki haluaa olla niitä, ketä on siinä ytimessä rakentamassa ja ohjelmoimassa. Et tämä on ehkä semmoinen ero, minkä mä itse ajattelen, että voi hyvin sinne koulumaailmaan niin olla silleen, että siinä erilaisia rooleja varmaan luontevasti tämän tyyppisissä projekteissa ja töissä tulee, mutta totta kai myös sellainen, mikä näkyy sosiaalisissa kyvyissä, yhteistyötaidoissa ja siinä, että osataan niin puhaltaa yhteen hiileen. Jos tulee ongelma, niin yhdessä ratkotaan, että mikä siinä on sitten ratkaisu siihen asiaan. Nyt mun näköjään meni tämä. Ai oho, nyt se lähti liikkeelle. Niin tästä Lego Mindstorms on varmaan tosiaan yleisin, sitä me itsekin käytämme. Mä itse tykkään siitä eniten siinä mekaniikan opetuksessa, että mun mielestä se Legon työkalu on sellainen, että sillä joo pystyy opettamaan ohjelmointia ja ohjelmoinnin logiikkaa, mutta se ei ole mun mielestä kyllä niin kuin paras mahdollinen siihen. Ja toisaalta se, että jos lapsi tai nuori hyppää siitä Legon ohjelmointialustasta vaikka Pythoniin tai Mikrobittiin tai jonnekin, niin ne on täysin niin kuin eri logiikalla sitten tietyllä tavalla toimii kuitenkin. Et siinä mielessä se on ehkä vähän sellainen irrallinen, mutta toki sillä pystytään myös sitten kuitenkin ehkä enemmän tämmöistä niin laiteohjelmointia siihen maailmaan niin menemään, mutta mä itse näen, että tämä ei saisi olla se ainoa tavallaan ohjelmoinnin opetus, mikä tulisi näiden Lego Mindstormien kautta, vaan siinä täytyisi olla tietyllä tavalla enemmän semmoista peruskoodaamista, missä mennään sitten siihen sellaiseen
sellaisen oikean ohjelman tekemiseen ohjelmointikielellä, ja toi Scratchikin on tietyllä tavalla lähempänä sitä rakenteellisesti ja logiikkamielessä kuitenkin. Mutta sitten loppujen lopuksi omasta mielestä mun mielestä kieleltä ja alusta ja loppujen lopuksi on hirveän suurta merkitystä. Siihen ei mun mielestä kannattaa hirveästi käyttää aikaa pähkällä, että mikä niistä on se oikea. Et tietyllä tavalla mielestä on tärkeintä se, että tätä opetetaan, että et mahdollisimman moni oppii ne perusteet ja voi tietyllä tavalla jatkaa sitä sitten kotona. Et mä näen tässä hirveän paljon analogiaa vaikka siihen musiikin opetukseen koulussa, että kukaan ei pelkästään koulussa musiikin tunneilla kykene siihen, että hänestä tulee se huippupianisti, vaan hänen täytyy myös kotona vapaa-ajallaan olla harrastaa sitä ja kiinnostua siitä. Ja sama mun mielestä esimerkiksi tässä ohjelmoinnissa on, että koulussa otetaan haltuun ne tietyt perusteet ja nähdään ehkä erilaisia. Jos me mietitään musiikkia, niin nähdään kokeillaan erilaisia soittimia. Koulussa päästään kokeilemaan erilaisia ohjelmointikieliä alustoja ja siitä ehkä löydetään sitten se, mikä on se sellainen, mikä itseä kiinnostaa ja mikä tuntuu omalta ja tarkoitukseen sopivalta. Et kun siinä samalla työkalulla ei voida ratkaista kaikkia ongelmia. Et jos mietitään vaikka, että ollaan talon rakentamassa, siinä on monennäköistä maalaamista, että se samalla pensselillä ei pärjää joka paikassa. Et täytyy olla eri levyisiä ja kokoisia ja pituisia pensseleitä eri paikkoihin, niin tässä on vähän samanlainen. Että se sama yksi ja ainoa ohjelmointikieli ei toimi kaikkiin tarkoituksiin, niin siinä mielessä on hyvä, että on jonkunnäköinen käsitys siitä maailmasta, että mikä siellä on taustalla, miten ne liittyy toisiinsa ja mikä tietyllä tavalla sopii ehkä mihinkin tarkoitukseen parhaiten. Ja sitten mulla oli pakko tähän loppuun ottaa vielä ihan Excel mukaan, koska se on kuitenkin mun mielestä sellainen, että se on lähestulkoon kaikkialla käytössä ja löytyy. Ja se on mun mielestä ihan loistava työkalu siihen, että voidaan esimerkiksi löytää tämmöisiä niin kuin tietyllä tavalla toistuvia kaavoja, riippuvuuksia eri asioiden tai ilmiöiden välillä ja tavallaan niistä pystytään tekemään sitten tällaisia niin kuin loogisia päätelmiä, jolloin ollaan hyvinkin sitten sen ohjelmallisen ajattelun ytimessä, että tietyllä tavalla se ei vaadi mitään tonnin robotteja, että siihen päästään kiinni ja sitä pystytään oppimaan, vaan että ne monet näistä työkaluista ja asioista on jo olemassa ja on jo läsnä, vaan että niitä täytyisi ehkä hiukan niin kuin tulla eri kulmasta katsomaan sitä asiaa, niin päästäisiin ikään kuin sitten näissä asioissa sinne ihan niin kuin ytimeen asti. Ja sitten lopuksi mä nyt vielä itse haluaisin kaikkia osallistujia kannustaa siihen, että kokeile ja yrittää erilaisia vaihtoehtoja ja ratkaisuja, että niin kuin ohjelmoinnissa itsessään ei ole yhtä ainoata oikeaa ratkaisua, niin ei varmaan ole myöskään ohjelmoinnin opetuksessa. Että siinä voi hirveän paljon erilaiset ratkaisut toimia ja mä uskon, että siihen varmaan mitä enemmän tätä tehdään, niin sen parempi innovaatioita tähänkin liittyen niin kuin syntyy. Ja tärkeää tässä on mun mielestä tällainen niin kuin laaja-alainen yhteistyö, että tehdään vähän eri alojen toimijoiden, ehkä eri aineiden opettajien kesken yhteistyötä, niin sieltä pystytään löytämään tämmöisiä ihan täysin uudenlaisia toteutuksia ja ideoita ja juttuja, mitkä vie sitä ikään kuin ihan didaktisesti sitä ohjelmoinnin niin kuin opetusta sitten jo eteenpäin. Ja sitten totta kai se, että innostuu itse, että löytää myös itse sen, että mikä tässä asiassa kiinnostaa ja innostaa. Ja se on kuitenkin se semmoinen niin kuin paras moottori, kun on itse innostunut, niin saada myös ne lapset ja nuoret niin kuin siihen hommaan niin kuin syttymään ihan täysillä. Ja sitten on totta kai just tällainen verkostoituminen kaikkien muiden innokkaiden kanssa, että sieltä sitten kuitenkin aina kuulee uusia ideoita ja näkee uutta ja pystyy sitten kysymään apua ja vinkkejä ja neuvoja ja vaikka mitä, että se on yleensä semmoinen, mikä tosi hyvin vie kehitystä eteenpäin. Mutta tässä oli mun pläjäys tällä kertaa, nyt taisi hiukan jo mennä.